Fabrikki on museokeskus, joka on ennen toiminut tehtaana, mutta sittemmin muuttui museokeskukseksi ja täällä on hyvin paljon eri näyttelyitä, muun muassa Tampereen historiasta kertovia näyttelyitä, sisällissodasta 1918 näyttely on melko lailla pitkäaikaisesti pysyvä näyttely. Ja sitten tietysti meillä on näitä erillisiä museoita, kuten luonnontieteellinen museo. Moniääninen museohanke aloitti toimintansa 2010. Ja tavoitteena meillä on ollut saada mukaan maahanmuuttajia museotyöhön ja toimimaan itse museoissa. Ja meillä on ollut erilaisia toimintamuotoja. He ovat tehneet erilaista ohjelmaa museoihin. He ovat toimineet oppaana museoissa, tehneet työpajoja. Ja se on ollut hyvin vastaanotettua toimintaa. Erityisesti muut maahanmuuttajat, joille aluksi tätä tehtiin, ainoastaan maahanmuuttajat opastivat maahanmuuttajia, niin olivat hyvin innoissaan siitä, että heillä on opas, joka osaa heidän kielitaitonsa tapaisesti niin kuin esitellä asiat, eli hyvin selkosuomella. Monet maahanmuuttajatkin osaavat suomen kielioppia ja pystyisivät puhumaan, mutta eivät rohkene. Ja kun heillä oli maahanmuuttajataustainen opas, joka itse oli 5 vuotta sitten tullut Suomeen esimerkiksi, niin se rohkaisi heitä myöskin puhumaan suomea. Tällä on myöskin kotouttava merkitys siinä mielessä, että kun tietää jonkin verran Tampereen historiasta siitä paikasta, mihin on tullut, niin toki se niin kuin helpottaa ymmärtämään paljon tätä tamperelaista mentaliteettiakin. Uskoisin, että aika monetkin, jotka tässä museoiden mukana ovat olleet maahanmuuttajat, tietävät Tampereen historiasta enemmänkin kuin ihan tällaiset tavalliset tamperelaiset täällä. He ovat hyvin kiinnostuneita siitä, mutta sitten tietysti jos ajatellaan luonnontieteellistä museota esimerkiksi, se on myöskin erinomainen paikka tutustua tähän pirkanmaalaiseen luontoon ja siihen, mitä meillä täällä on. Se, kuinka iso on hirvi, niin se on aika hämmästyttävä asia hyvinkin monelle, erityisesti maahanmuuttajalle, mutta myöskin ihan muillekin tamperelaisille. Tampereen museopalveluissa maahanmuuttajille suunnattu museotyö on kuitenkin uranuurtavaa myöskin Suomen mittapuussa. Eli meillä kun kaupunki tukee ihan erityisesti nyt myöskin tätä maahanmuuttajille tehtävää museotyötä, niin uskoisin, että meillä on käytössä sellaisia toiminnallisiakin työtapoja, mitä ei välttämättä monessa muussa museossa ole. Eli ei keskitytä pelkästään siihen, että meillä on täällä opas, joka kertoo, vaan että meillä on paljon sellaista työpajatoimintaa, missä he saavat itse olla tekijänä ja toimijana nimenomaisesti. Eli siihen pyritään. Meillä on niin kuin tavallaan eri ikäryhmille, maahanmuuttajaikäryhmille tätä toimintaa tällä tapaa jaoteltu ja tarjolla. Meillä on ollut muun muassa luonnontieteellisessä museossa on ollut tällainen eläintyöpaja, missä he teki tällaisia kineettisiä taideteoksia, missä sitten leikattiin metallista erilaisia eläinhahmoja, joita Suomen luonnossa on. Sinne kyllä tuli muutama kirahvi ja muutakin, mutta kyllä ne hyvin siihen sopi, siihen kettujen ja karhujen joukkoon. Eli aina hyvin erilaisia työpajoja. Saattaa olla liikunnallisia työpajoja, saattaa olla kädentaitotyöpajoja tai sanataidetyöpajoja tai mitä mahdollista vaan onkin.